Ja tervetuloa tähän S-videon uuteen ohjelmaan. Klassikko kattaus, juu! Tää ohjelman ideahan lähti siitä, että mä varmaan krapulapäissään tai jotain mietiskelin meidän vanhaa filmiä Hermannan teurastajat. Ja sitten mietin, kuinka erikoinen idea siinä on, että tää murhaaja, joka murhaa ihmisiä, se murhaa niitä sen takia, että se pölli niiden kämpät. Ja sit me tuon meidän chatissa sitten aloittiin heittämään typerää läppää siitä. Ja niinku tuli sitten mieleen, että hei vittu, mehän voitais kuvata tää niinku videolle ja sitten niinku sillä että muutkin saa katsoa tätä. Joo, kyllä se oli, siinä tuli mieleen heti, että tämä on kyllä niin vitu hyvä läppä, että kyllä tämä täytyy saattaa niin kuin kaikkien muidenkin tietoisuuteen, että miten nokkelia ja sanavalmiita jätkiä me ollaan varsinkin, kun keskustellaan meidän omista filmeistä. Joo, ja ensimmäisenähän meillä on tosiaan nyt sitten, mistä tämä idea lähti, eli Hermannan teurastaja, ja kohta se nähdään, mutta tosiaan, niin jos tästä tulee hyvä ja ihmiset tästä dikkaa, niin sitten voidaan katsella jotain muitakin filmejä, ja nämähän on tämmöistä aika lasten kengissä olevaa videotuotantoa verrattuna ehkä näihin nykyisiin, mutta jos olette jotain noita meidän vanhoja klassikkoja katsellut ja siellä on jotain omia Henkko-suosikkeja, niin pistäkää viestiä ja voidaan sitten katsella niitä. Näin on. Joo, pistetäänkö kuule sitten niin Hermannan teurastaja vuodelta 1995 pyörimään. Jes, kuunnellaan vähän sitten mitä hyvää läpää. Eli nythän on vuosi 2018, kun me tässä jutellaan, eli tässä on 23 vuotta. Oh, we are old. Oh man. But not too old for this shit. Never! Tää oli pakko taputtaa, tää oli aivan mieletön tarina. Ja mieletön kerronta. Kyllä oli aikamoista settiä, mutta se oli siihen aikaan. Tai no en tiedä, että oliko se nyt ihan noin paskaa niin kuin siis siihenkään aikaan. Kyllähän tämän jälkeen kuitenkin, niin kuin Andras muistutti, että kuvattiin jo verirahat, mutta tämä oli niin kuin enemmän sitä, jos tämä on tehty 95, niin kyllä tämä, niin kuin oli, tämä oli ihan sitä alkukantaa siitä. Viimeisiä kaikuja sieltä ihan alkupäivistä. Mun mielestä tässä oli paljon hyvää. No esimerkiksi alkutekstit oli tosi ja sitten oli tossa ääniefektitkin jollain tavalla hyviä. Joo, harmi, että niitä ei ollut vaan saatu oikein missään kohdassa editoitua kohdalle. Siis tossa niinku, mun mielestä niinku, kyseessä on niinku, varsin perinteinen HVH-elokuva. Eli siis se on kuvattu niinku, siis, niinku, aina jonkun kotona. Tiedätkö, niinku, varmaan niinku, sillä, että ei ole mitään muuta tekemistä ollut. Sitten niinku, ollut sillä, että miten kuvataan vaikka leffaa. Ja sit se on niinku, keksitty. Se kässäri on keksitty sitä mukaan, kun kässäri. Se niin kuin, niin, ei ole ollut kässäriä, mutta siis nämä tapahtumat on keksitty sitä mukaan, kun sitä on kuvattu. Mitä seuraavaksi tapahtuu? No ei, tuolta voisi tulla tuolta vessasta joku ajan, ja sitten se on niin. Okei, tehdään. Siis, no niin, action. Tässä elokuvassa Hermannan teurastaja, siis premissihän on se, että Tomi Irri näyttelee hullua murhaajaa, joka menee talosta toiseen ja valtaa sen ja yrittää ilmeisesti asua, mutta kaiken näköisiä kommeluksia siellä tulee, eikä se oikein pysty niinku kummassakaan valtaamassaan kämppään, niinku, ei se pysty niitä asuntaan kauhean pitkään kyllä. Siis toi on niinku, niin perinteinen tapa on se, että tulee joku sellainen, että ei aletaanko kuvaa filmiä, no okei, joo, mitä siinä voisi tapahtua. Ja sitten vaan semmoinen alkuidea on ja sit siitä lähdetään niinku kehittämään eteenpäin, sitä mukaan kun leffa eteen. Ja aina on myöskin se, että siinä on yleensä 3 tai maksimissaan 4 henkilöä ollut kuvaamassa ja siinä kuitenkin niin tapetaan ehkä joku vähemmäs 10 ihmistä. Siinä voi sitten laskea päässään, että kuinka monta henkilöhahmoa jokainen ehtii leffan aikana näyttää. Sitten tuossa selvästi on, että tuossa on ehkä vähän niin kuin, jopa on vähän tuosta itseironiaa tässä, koska siinä on se tämä Tomi Irri, joka menee talosta toiseen, sehän myy niin kuin omia leffojaan. Ja taisitte täällä tätä filmejä? Mitä? Nämä maksais 50, nämä on meidän oma tekemiä. On ne. Toiset jätkät siellä toisessa kämpässä, nekin ilmeisesti tekee leffoja ja sitten se vähän niin kuin parodioi tätä, niin kuin kun silloin kun tehtiin, niin kuin pari vuotta sitten tehtiin oikeasti tosi huonoja leffoja. Niin kuin, ehkä kenties tässä niin kuin yritetään sanoa tähän, mutta tämä on muuten ihan vitusti parempi filmi. Niin on. Action! Voi vittu! Ei mitään, menkää vaan. Nyt mä tapasin. Mutta mä kyllä sanoisin, että tämä parannus on kyllä äärimmäisen marginaalinen. Sehän katselin sua. Ehkä tänä päivänä niin yhdessä katsellaan. Ehkä jos tänä päivänä katsellaan niitä taaksepäin. Mutta silloin varmaan kun tätä kuvattiin, niin tämä varmaan oli hirveä parannus siihen näin, että mitä me oltiin. Ehkä me 22 vuoden päästä katsellaan sitten niinku
taas tätäkin videoita, ei vittu, me tollon niin tehtiin ihan juttu. Niin, on toi jatkuvasti. No nää oli mun mielestä niin ehdoton suosikki on nää, on keksitty, että tehdään se nukke siinä lopussa. Siellä kohtaa, kun se siellä suihkuu sen kenkäseen sitä mahaan, niin se vielä jollain tavalla toimii. Mut sit kun se on tuotu siihen oman huoneen lattialle, ja vasaralla aika 15 kertaa munille, Mielestäni se oli oikeesti pauskaa. Mä tykkäsin siitä ideasta, se niinku tappaa sen äijän hakkaamalla niinku välilihaa sitä niinku, tiedätkö, niinku vasaralla. Se on oikeastaan aika ajatuksena aika brutaa. Kyllä se voisi tehdä aika kipeitä, mutta siis jos nyt otetaan huomioon, että se kohtaus jatkuu ja jatkuu ja se on selvästi nukke, niin ei se nyt kyllä kyllä. Se näyttää sieltä, se hakkaa niinku vaatenpittyä sinne puolesta. Joo, ja siis esimerkiksi ruumiit sun muuta niinku verettömyyshän tässä oli kai aika... Joo, siis tässä ei ollut... Ei tässä ole tippaakaan verta. Oli siinä yhdessä kohtaa, kun sä tulit sieltä, oot lähdössä sinne retkelle, tuut sen reppukkaan. Ai niin, joo. Kirja ampuu, on vähän sotkettu jotain varmaan ketsuttia. Joo, ja siinä kun se pää lentää irti, niin eikö siinä loiskutettu jotain? Ai kun niin joo, lentää vähän. Sitten se on kanssa silminpistävää näissä vanhoissa leffoissa, mikä kyllä jatkuu myös edelleen. Järjestää kaikki hahmot on äärimmäisen tyhmiä ja typeriä ja siis ihan keharin tasolla olevia. Ja semmosia niin lapsen tasolla. Siis mutta ei, siinä ei tosiaan ole kyllä nykypäivänäkään. Ei ole muuta. Mutta siis tää on aina kun tää meidän siis suosikkikohtauksia on tää, mitä ollaan monesti toisteltu tää just, että mitä vittua täällä kämpässä tapahtuu, päin on vittua mun kämpässä. Eikö? Täällä kämpässä on vielä johon. Vittua on mun kämpässä. Miksi sä tekisit tolla, jos sä oot kotona, sä oot suihkussa, sä kuulet tappelun ääniä sun kämpästä, sä avaat sen oven silmätkin, mitä vittua täällä kämpässä tapahtuu? ihan niin kuin normaalia. Mutta joo, siis on tää nyt sillä lailla, jos tämmöistä kattoo, niin on vähän samoin kuin kattoisi jotain, niin kuin joku olisi kuvannut jossain leikkarilla lasten leikkejä ja sitten niin kuin ottaisi niitä videoita ja sitten katsoisi niitä jälkikäteen ja arvostelisi niitä. En mä tiedä. Mut joo. Hei, yksi hauska knoppi tässä, no on pakko tehdä se, kun mä nousen sieltä, kun mut on hakattu siellä vessassa. Ja, mä nousen ylös ja otan sitten käsiä, niin on tarvoissa. Sehän on itse asiassa homage vielä vanhempaan ja vielä paskempaan. Homevideon Hermanta klassikkoon Dogge, jossa Tomi Irri tekee kyseisen. Pitää sitä samasta leukata. Mitä siellä karjutaan? Yksi toinen pieni knoppitieto, niin se Metallica paita mikä mulla on siinä päällä, niin se tuhottiin Jack 2:ssa. Siitä tehtiin ninja naamareita. No se kyllä palveli aika pitkään. Joo, se palveli. Siis mä käytin niin loppuun, että se oli täydellä ikinä. Sehän on se eka kämppä oli meidän vanhan kämppä ja se oli mun huone, missä tää katselee tää leppoja, missä oli kuusneva. Ja sit se seuraava kämppä oli teidän. Joo, niin on. Ilmeisesti teillä oli tullut porukka kotiin, niin he mennään meille tekemään. Joo. Ja sitten se on myöskin kans huomattava, että tosiaan tää kämppä ja tää huone, missä aluksi oltiin, niin se on varmaan 50% niin kuin vanhoja HVH-leppoja, mitkä on kuvattu sisätiloja. Esimerkiksi legendaarinen klassikko Kauhujen kämppähän on täynnä pelkästään ainoastaan tässä kyseisessä kämpässä ja pääasiassa vielä siinä yhdessä ja samassa huoneessa kuvattuja lyhäreitä. Se pitäisi muuten katsoa tyyliin seuraavaksi. Joo, ehkä tosiaan tässä nyt on se hyvä, että kyseessähän on siis Hermanna teurastajahan on viimeinen Homevideo Hermanta nimellä tehty, että seuraava elokuva oli sitten tehtiin Verirahat ja siinä vaiheessa nimi vaihdettiin jo Trash-videoksi, koska koettiin, että ollaan selvästi noustu nyt aivan uudelle tasolle tässä elokuvan tekemisessä ja haluttiin ottaa sitten pieni irtiotto niin, näihin. Niin, haluttiin vähän niin kuin aloittaa puhtaalta pöydältä, että eihän ne ei näin huonoja filmejä niin, ettei meitä sekoiteta HVH. Niin, niin sitten tämäkin knoppi tietämättä, kun tuohon on niin kuin myöhemmin tehnyt, Sami on tehnyt musiikit sen myöhemmin. Alun perin niin siinä oli alkutekstissä, se oli Rage Against the Machine. Niin, niin oli. Siihen aikaan meillä oli hyvin tavallista, oli siihen HVH-aikaan vielä ja varmaan kyllä oli alupuolella Trash-videokin, että sen aikaiset klassikkomusiikit meillä oli sitten käytössä näissä niin kuin elokuvamusiikkeina. Joo. Siellä kuultiin paljon eri klassikoita. Mutta se on tosiaan YouTube-versio vaihdettu sitten niin kuin Samin tekemään. Sattuneesta syystä. Niin. Ettei nyt saa oteta turhaa copyright-claimia siitä. Niin. Se on kyllä kanssa, niin kuin täytyy muistaa, että me ollaan tosiaan nuoruutemme jo myös tehty näitä HVH-klassikkeja, mutta me ollaan myös vietetty
hämmästyttävän paljon aikaa niinku itse katsellen näitä HVH-klassikkoja. Se on kyllä joo. Että se on kyllä, mä en tiedä, että mikä meidän päätä on. Niin kuin, se on ollut siis, meidän mielestä hauskaa ajanvietettä kattelua. Mm, ja siis niin kuin se oli aikaa ennen kaiken näköisiä suoratoistopalveluita ja joo. Että ei oikeasti ollut katsottavaa. Me katsottiin ja omia. Niin ja se oli aikaa, meillä ei ollut oikeasti pajuakaan mitä muut teki. Ei tosiaan. Siis niin muut amatöörit teki. Ainoa mistä me saatiin sitä tietää oli niin kuin No, ei tohonkaan aikaan. Pari vuotta myöhemmin vasta, kun olet selviä. Ei tohon aikaan. En mä tiedä, voiko tämän aikakauden elokuvia vielä sanoa. Ei oikeastaan. Niin. Ajan vietettä leikki. Leikkiä kameran kanssa. Mm. Hyvä leikki. Hyvä leikki. No, se on kehittävä. Kids remember. Yes. Okei. Okay. Laitetaan rappiin tää ja palataan seuraavalla kerralla asioihin. Oi, morjens.